mut on velvoitettu ostamaan tietokone siitä syystä, että mä oon saanut lukijan nauramaan. Eli siihen aikaan, kun Juoppohullun päiväkirja julkaistiin vain netissä, niin sieltä tuli mulle maili, että mä olin kirjoittanut sitten, mä niin kuin kerran viikossa julkaisin sen viikon satsin. Ja hän oli aamulla mennyt töihin ja hän oli se traditio, että hän ottaa kahvin ja sitten alkaa lukea tätä Juoppohullun päiväkirjaa sieltä netistä. Ja siinä oli ollut sitten tämmöinen kohtaus, missä Christian-niminen hahmo oli aloittanut joogan. Ja hänellä oli käynyt sillä tavalla, että hänen ukkovarpaansa oli luiskahtanut hänen omaan pyllyreikään siinä, kun hän oli mennyt johonkin tämmöiseen asanaan. Ja tämä aiheutti lukijalla sen, että hän otti sitä kahvia ja spontaani nauru, roiskahdus ja kaikki ne kahvit sinne tietokoneen keskusyksikköön. Ja se oli, sanotaanko näin, että sen kompuutterin taru oli niin kuin sitten siinä. Ja hän laittoi mulle, että mun pitää, koska minä aiheutin tämän tahattoman reaktion, niin mun pitää korvata hänelle hänen tietokoneensa ja sitten ystävällisesti. Ja sitten PS, appiukkoni on muuten juristi. Mutta en ole vielä sitä maksanut, mutta onko teillä? Sehän pitää laittaa se varoitus tarvaan siihen, niin, nauti juomia, niin joo, se on sillä. Älä juo kahvia, kun minä joogaan. Kyllä. Joskus on tullut jotain valituksia just tämmöisistä mahakivuista, mutta Saattoi olla muuten joku sellainenkin, että kun joskus oli juttu jostakin naisen WC-asioinneista tai jostain tämmöisistä, niin eräs henkilö sanoi, että sen jälkeen ei ole omaan vaimoon pystynyt suhtautumaan samalla tavalla. Että siinä, Voiko ihan pikkusen? Mä uskon, että me molemmat ollaankin. Minkä tyyppinen tämä oli? No siis naiset nyt ei hirveän avoimesti puhu. Tai siis ylipäätään se naisen elämä pyörii paskan ympärillä hyvin pitkälti ja sitä niin pohditaan ja mietitään koko ajan ja vältellään kaikkia tilanteita. Oma paska. Niin. Että eihän nyt voi kellekään mennä esimerkiksi yöksi kylään, koska eihän voisi käydä siellä, kun eihän voisi siellä käydä. Aha, joo. Okei. Niin. Ja sitten siitä oli paljonkin kaikkea, miten niitä ääniä pitää, että Mirumi vaikka itkee vessassa, että se ei kuulu se plop ääni. Ja kaikkea elämässä. Oli paljon kaikkea. Pankaa radio kovemmalle. Niin kyllä joku oli sitten vähän ehkä sitä sitten, että on miettinyt sitä. Stand-upissa niin kirjoissa niin varmaan niin elokuvia ja tällaista niin tehokkaammin piirtyy ne kuvat ihmisen päähän, kun ne itse piirtää sinne. Ja sitten kun ne itse on piirtänyt, niin se on just semmoinen kuva, niin se ei lähde sieltä ihan helpolla pois, kun jonkun kuvan päähän maalaa. Että kyllä siinä semmoisia voi käydä. Niin, eli siinä mielessä stand-up on vähän samanlaista kuin siis kirjatkin. Siinähän ihminen muodostaa itse sen mielikuvansa ja käsityksensä ja se peilaa sitä